askeleita. Kun miettii miten hyviä asiat tuli eilen, mä katselen teitä tuota korkealta ja anna ihmisille onnea turvaltaa. Sato mennä luokseen. No niin, hola, meikällä se nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää video aiheena on, että olen puhumatta 10 minuuttia sulkuihin haaste. Elikkäs, mä en saa puhua mitään 10 minuuttia. Tää ei vielä lasketa, tää aluspiikki ei vielä lasketa. Mutta heti kun mä sanon NY, niin sit alkaa. Ja joo, eiköhän aloitella tämä video, että päästä mulla 10 minuuttia jo valmiina. Eli kun mä painan tästä napista sanomalla, tuossa lukee, no kamera ei halua. No. No, tuossa on, mainitaan N, Y, D, N.
Joo, mä onnistuin omalla tavallaan, niin aina onnistui olemaan 10 minuuttia hiljaa. Mä en sain tehdä jotain muutakin ääniä, mutta sain tehdä muuta ääniä, mutta en saanut puhua. Juu. En tiedä, mitä järjestä oli tehdä tännönen, mutta joo, tykätkää, tilatkaa, jakakaa. Joo, se on moro. Tule kohti, jos saat.